Vuoden 1890 keväällä Vincent van Gogh lähti veljensä Theon suosituksesta hakemaan apua paheneviin mielenterveyden ongelmiinsa tohtori Paul Cachelta Auversin kylästä, joka sijaitsee noin 30 kilometriä Pariisista pohjoiseen Seinäjoen sivulaaksossa. Kylä oli Van Goghin aikaan suosittu paikka erityisesti taiteilijoiden keskuudessa, jotka hänen tapaansa hakivat sen maalauksellisesta miljööstä mielen rauhaa kyllästyttyään vilkkaaseen seurapiirielämään suurkaupungissa. Van Gogh itse kuvaili kylää kirjeessään veljelleen Theolle, ylistäen erityisesti sen kauneutta ja maalaisromanttisuutta, kultaisia viljapeltoja ja olkikattoja. Hän näki romahtavissa, luonnon hiljalleen valtaamissa rakennuksissa eräänlaista melankoliaa, kuin vertauskuvan omalle murenevalle terveydelleen.